Se ei kuitenkaan kuulu tähän, sillä tämä tarina alkaa niin varhaisilta ajoilta, ettei kaukaisessa Suomessa tunnettu edes ympyrää, vaan kaikki oli nelikulmaista. Sittemmin keksittiin soikio. Eikä siinä kaikki. Isojako oli juuri suoritettu. Siihen aikaan Maurilla oli lapioissaan riimuvarret. Työ oli hankalaa, mutta eipä lapioon nojailtukaan. Maurien ruoka oli huonoa, mutta onneksi sitä oli vähän. Huolensa oli myös rikkaalla linnanherralla.